Itse asiassa mä törmäsin täällä, mä tulin tähän taloon, siis Kansallisarkiston töihin 79. Ja mun työtoverina siellä on Manu Herna, joka oli just valittu sukututkimussarjan asiamieheksi. Ja sitä kautta mä sitten tutustuin tietysti seuran aktiiveihin, joita oli täällä siihen aikaan erittäin paljon tässä talossa. Ja noin virallisesti mä törmäsin sukututkimussa, jos sanotaan törmäsin, niin sukututkimusseuran 81 joulukuussa, joulukuun lopussa. Mä muistan ikuisesti, kun mä kävelin täältä tuon takanamme olevaan säätytaloon, valtavasti lunta ja pieni polku johti sinne. Siellä oli pienessä huonekasissa Arno Tertti, joka oli seuran aktiiveja todella. Ja hyvä sukututkija, heraldikko ja kaikkea muuta. Ja Hernan Manu, ja ne valitsi mut silloin seuran toiseksi työntekijäksi. Elli Voipio, meidän kirjastonhoitaja, oli ollut vähän aikaisemmin. 1.1.82 mä aloitin työni tuossa säätytalossa. Mähän olin täällä tässä talossa myös töissä. Ja siitä se jatkui vuoteen 99. 99 maaliskuussa mä sain eron seuran palveluksesta ja mä siirryin tähän talon Kansallisarkistoon kokopäiväiseksi tutkijaksi. No, se on muuttunut ihan mielettömästi. Kaikki tämä sähköisyys ja digitointi. Laadusta ei puhu mitään. Eli lähteitähän pitää lukea edelleenkin. On se sähköisessä muodossa tai on se paperimuodossa. Niiden tulkinnat ja muut pystyy yhdistelemään asioita ja muuta. Mutta se, että eihän tarvitse kuin vilkaista noita meidän saleja, niin kyllä se tila olisi tutkijoille. Sukututkimus on mennyt kotiin. Ja se, mikä on musta, se on tietysti hienoa ja mukavaa, mutta se, mikä mun mielestäni on muuttunut hirveästi, on se on yhteisöllisyys. Aikaisemmin täällä niin sukututkijat oli nuorisotasoisia ryhmiä, ne työskenteli keskenään, ne vaihtoi tietoja ja kaikkia muuta, mutta mitä nyt kotona sitten? Tuijotat tietokoneen ruutua, käytät erilaisia hakuohjelmia, jotka toimii hyvin tai toimii vähän huonommin, niin siitä jää se sosiaalisuus pois, ja se musta on valitettava. Sukututkimuspäiväthän sitä lisää kerran vuodessa. Eikö klassinen neuvo ollut aina se, että et haastattele sukulaisia ja yritä hakkia sitä tietoa, mutta mennä kursseille, lukea kirjoja, lukea historiaa ja tutustua lähteisiin ja olla todella nöyrä lähteiden parissa, niin kyllä se on se. Täällähän on sinänsä aika liikuttavaa, että tänne on tullut nuoria sukututkijoita ja kysyy, että meillähän on täällä 100 vuotta vanhemmat, siis oikeastaan 1900 vanhemmat kirkonkirjat, niin kysyy joltain nuorilta monta kertaa kysyä, että kuinka paljon sä nyt tiedät sukulaisista, että pääseekö sä kiinni, että mun isoisä on syntynyt 40-luvun puolivälissä, eli suurin piirtein minua vajaa 10 vuotta vanhempia henkilöitä. Eli ihmiset ei tiedä. Ei tiennyt aikaisemminkaan, siis kaupunkilaiset. Maaseudulla kyllä tiedettiin, että siellä kannatti kyselläkin. Mutta ei oikeastaan mitään muuta kuin tekemällä tätä oppia. Mä en ole koskaan törmännyt ihmisen, joka esimerkiksi osaisi lukea vanhoja käsialoja, kun ne saa tuolta tuomiokirjan eteensä. Ei ole olemassa sellaista ihmistä. Tätä muistetaan se, että Suomen sukututkimusseura on nimenomaan tieteellinen seura. Musta se on niin hieno asia. Hieno asia, ja korostetaan näille meidän jäsenille, että kannattaa tutustua seuran historiaan, lueskella seuran julkaisuja. Siellä on aivan mieletöntä tutkimusta. Mutta sen mä muistan ikuisesti, kun säätytalossa tuli lähtö, eli jo valtioneuvoston kansli otti sen haltuunsa. Aloitti remontin siellä, niin me oltiin viimeinen, seura oli viimeinen, joka sieltä lähti. Ja mä käytännössä pakkasin meidän kirjaston, mulla oli täältä muutamia kavereita mukana, mutta suurimman osa, niin meillä oliko meillä 1400 muuttolaatikkoa, ladoin tuohon säätötalon käytävällä, ja kun ne Grundelin autolla vietiin tuonne Marjankadulle, niin mun jalat ja kädet ei ollut koskaan niin kipeät kuin silloin.
Ja tuossa talossa on hissiä, niin niiden 400 laatikon kantaminen sieltä ylhäältä oli ihan oma urakkansa.